Hei! Minulla on tässä uusi Groove-älypistoke, joka voi sinulle säästää jopa €100 vuodessa. Lisäksi saat mielenrauhan, etkä tarvitse tarkistaa sähkön hintoja joka päivä. Saat pistoketta käyttää, jos sinulla on kotona Wi-Fi ja sähköpörssisopimus. Tänään kerron, miten pistokke toimii ja kuinka voit sitä hyödyntää. Pistokke toimii kotisi Wi-Fi-verkossa. Se hakee päivittäin Nord Poolin hinnan internetistä ja voit laittaa veden lämmittämisi, auton laturin, ilmalämpöpumpun tai muun laitteen toimimaan vuorokauden halvimpina tunteina. Kun kalliimpien ja halvempien tuntien välillä on moninkertainen hintaero, sieltä tulevatkin kuukausittain kymmenien eurojen säästöt. Meillä ei ole kuukausimaksuja, kaikki säästöt menevät suoraan taskuusi. Pistokken käyttämisen tarvitset Groove-sovelluksen. Sovellus näyttää päivittäiset sähköhinnat tunnettain, kulutetun energian ja rahamäärän. Alla on hintojen, tuntien ja muut vaihtoehtot. Lisätietoja pistokken kytkemisestä ja virityksestä voit nähdä seuraavissa videoissa. Käyttöohjeet sivulla. Osta älypistokkeemme, säästä rahaa sähkölaskuistasi ja anna meille palautetta siitä, miten se toimii. Nähdään pian.